Noniin, morjesta vaan kaikille ja tervetuloa taas uuden videon pariin ja iso kiitos kaikille kanavan ja tilanneille ja jos et ole vielä tilannut, niin tilaa ihmeessä. Niin. Mutta joo. Ja sori tosissaan taas, että mä tonne screenille vilkuilen. Mä tykkään vähän ruksata asioita sinne, että tulisi suunnilleen olennaiset sanottua tässä videolla. Mutta joo. Moni on varmaan joskus kelannut, että minkälaista on mielisairaalassa suljetulla osastolla ja sen takia mä halusin kertoa oman tarinani tästä, kun mulla sellainen kokemus sattuu valitettavasti olemaan, mutta onpahan kuitenkin. Ja no mullahan tää meni silleen, että mä olin tosissaan duunissa silloin ja mä yritin sitten lääkkeillä vähän boostata jaksamista, kun alkoi jaksaminen olemaan jo vähän finaalissa siinä, eli lähinnä lyrikaa ja dramalia tuli napsittua siinä mutta ei sekään sitten pitkälle kanna, että meillä on kaikilla kuitenkin oma sellainen murtumispiste ja niinhän se mullakin tuli sitten joka tapauksessa vastaan jossain vaiheessa, eli mä paloin loppuun ihan totaalisesti ja pää hajosi siinä samalla ihan täysin, että ja ei siinä varmaan joku pari päivää mä ensin hajoilin täällä himassa itekseni ja sitten mä kuitenkin tajusin mennä päivystykseen ja mä en muista tarkkaan mitä mä sille lääkärille höpisin siinä, mutta lopputulos oli kuitenkin se, että mä sain jonkun piikin pakaraan tohon kankkuun ja sitten mut vietiin ambulanssilla Kellokoskelle suljetulle osastolle. Ja niin syynä mulla tosissaan oli sitten, jotka selvisi sitten jälkeenpäin, niin syynä oli sinne joutumisella niin itsetuhoisuus ja liiallinen lääkkeiden käyttö, että siinä oli ne mun syyt sinne joutumiselle, että no sinne sitten mentiin ja huomasin aika nopeasti, että se tosissaan on suljettu osasto, että siellä oli vartijat joka ovella ja ovet oli muutenkin lukossa, että ei ne auki ollut. Siinä oli vartijat joka tapauksessa vielä. Ne sitten aina avasi oven tarvittaessa. Mutta joo, sinne kun päästiin, niin sitten vaan
ensin käytiin vartijan kanssa ja oliko siinä lääkärikin, niin käytiin kaikki mun kamat, jokaista nippeliä ja noppelia myöten käytiin läpi ja kaikki ylimääräinen kautta terävä tai tämmönen, millä voisi vahingoittaa itteensä, niin otettiin siinä kohtaa tietenkin pois ja se oli tosissaan, se oli aikaista aamua, kun mä menin sinne silloin ja mä pääsin sitten aika piakkoin siinä lääkärille ja lääkäri sitten päätti, että lyrikat ja tramalit lopetetaan saman tien, mikä oli musta, se oli niinku tosi erikoinen ratkaisu, että mä olin kuitenkin vuoden säännöllisesti käyttänyt ja sellaisia määriä vielä, että en oikein hiffaa, että miten ne lopetettiin kuin seinää, että edelleenkin on sitä miettinyt, että esimerkiksi niitä 50-vuotiaita, mitä sanotaan nopeavaikutteisia tramaleita, niin mä popsin niitä oikeastaan kuin karkkia silloin, että aina silloin kun huvitti, niin otetaan tosta yksi vähän, niin jaksaa taas duunissa. Mutta joo, lääkäri tosissaan päätti, että ne lopetetaan kuin seinää ja siitähän alkoi sitten ihan vitulliset vierotusoireet, että ne oli ihan aivan käsittämättömät, että jatkuvasti oli niinku, ei tiennyt, että onko kylmä vai kuuma vai mitä vittua ja tuntui, että joka paikkaa kutitti ja se oli niinku, se oli ihan käsittämätöntä ja sitten sellainen jatkuva kuvotus, että ei tullut mieleenkään, että olisi voinut syödä mitään, että semmoinen jatkuva kuvotus ja tilalle tarjottiin sitten vaan semmoista kunnon koomalääkettä kuin Ketipinor, jonka varmaan aika monet tietää, että se on semmoinen perus, mitä nykyään tunnutaan vähän joka vaivaa määräävän, että sillä saa semmoisen sopivan olon, että mutta ei se tosissaan mulla noihin vierotusoireisiin auttanut pätkääkään, että ne oli ihan vitulliset ne vierotusoireet silloin alkuun, että mut joo, hissukseen alkoi sitten tutustua siellä tai niin, tutustua vähän, että minkälaista sakkia siellä oli ja osa oli ihan jees porukkaa, että oli vielä ihan tällä planeetalla, että mut sit siellä oli kanssa aika laidasta laitaa porukkaa, että siellä esimerkiksi yksi veti ranteet auki yöllä. Mä muistan, kun sinne tuli hirveä hulapaloa. Oli vetänyt ranteet auki siellä yöllä ja sit siellä oli osa ihan omissa maailmoissaan. Jotkut vissiin jossain psykooseissa, että yksikin jauho jostain, se oli ollut jo useamman kuukauden siellä suljetulla, niin se jauho jostain, että hän odottaa
puhelua lakimieheltä, että on tehnyt jotain oikeuskanteita kyseistä laitosta vastaan, ja tällä kaverilla ei edes ollut puhelinta, että sen verran oli tutkalla, mutta se odotti sitä puhelua joka päivä kuitenkin, että semmoinen tapaus, joo. Sitten siellä oli porukkaa, ketkä jotkut kävi sähkösokkihoidossa, että omin jaloin ne sinne lähti, ja sitten ne tuli joku tunnin päästä pyörätuolissa työnnettiin ja vietiin sänkyyn pötköttelemään, että ne oli ihan kuutamalla sen jälkeen, että mulle ei onneksi sähkösokkia missään vaiheessa suositeltu, että oli sen verran rankan näköistä touhua, että sitten siellä oli tosissaan, niin kun porukkaa laidasta laitaan, niin mulle jo alkuun vihjattiin muutama tyyppi, että ketä kannattaa vähän varoa, ja aika nopeasti huomasinkin, että niitä ei tosissaan kannattanut selän taakse päästää, että sai vähän tsekkailla, että mitä ne touhuu siellä ja niin oli siellä. Sitten oli yksi tapaus, että yksi oli yrittänyt hirttää itteensä jollain sähköjohdolla oli yrittänyt itteensä yöllä hirttää, mutta saatiin pelastettua kuitenkin se, että sitten se vietiin lepositeessä semmoiseen niin sanottuun pehmustettuun huoneeseen, ja sieltä kuului kyllä varmaan 2 päivää ihan helvetinmoista huutoa ja meteliä, mutta se sitten rauhoittu sekin siinä sitten. Tämmöistä tapausta, joo. No siellä oli päiväohjelma oli aika semmonen varmaan aika perus, mitä tommosissa ja laitoksissa yleensä on, että aamulla oli semmonen, meidän piti kokoontua kaikki sinne ja heiteltiin iloisesti jotain palloa ja diipadaapa juttua, ja sitten oli aamupala ja aamulääkkeet siinä, ja sen jälkeen sitten jengi, keiden tarvi käydä lääkärillä, niin lääkäri oli siinä paikalla, niin menivät sitten lääkärikäynnille ja näin poispäin, että mut siellä tosissaan niin siellä sai keittää kahvia ihan rauhassa, ja meillä oli semmonen sisäpiha siinä, missä me saatiin istua röökillä, ja siellä tuli vietettyä aika paljon aikaa, että aika läppänä muistan vaan, kun siellä vertailtiin, että kellä on mitäkin lääkkeitä ja näin poispäin, että no sitten oli perus, meillä oli siinä lounas siinä, ja sitten oli taas vapaa-aikaa, ja tosissaan niin siellä pystyi pelaamaan bilistä ja pingistä ja
kyllä siellä silleen ihan hyvin ajanvietettä oli ja tällöin sai kattoo keitä huvitti ja osa sai käydä sitten, siinä lähellä oli uimapaikka, niin uimassa ja sit sai käydä siinä lähikaupassa jos halus, mut mä olin tosissaan ensimmäiset 2 viikkoa, niin mä olin ihan täysin kiinni. Eli jos mä halusin tarvin vaikka röökiä, niin mun piti jotain pyytää sitten tuomaan siitä kanttiinista, että en päässyt edes sinne, että joo, mulla varmaan viikon verran kesti ne helvetilliset vierotusoireet niistä lääkkeistä ja sit pystyi jo pikkuhiljaa alkaa jotain syömääkin, että aluksi ihan kevyesti jotain salaattia mut siitä se hissukseen sitten lähti ja alkoi helpottaa ne olotkin ja näin poispäin ja niin ja tosta ohjelmasta sen verran vielä, että sitten oli tietenkin lounaan jälkeen seuraava oli sitten päivällinen siellä, sitten päivällisen jälkeen tai ennen jaettiin päivälääkkeet siinä ja sitten oli olemassa niin sanottuja tarvittavia lääkkeitä joillain, elikkä mitä tarvittaessa sai hakea, että mullakin oli esimerkiksi ahdistukseeni oli Diapam merkattu sinne tarvittaviin, että no sitä joutui jonkun verran rouskimaan siellä, että jeesas vähän oloa, että mutta toki mullakin niissä rajat oli, että minkä verran sai päivässä niitä, että mut joo, siinä se lähti hissukseen olot alkoi helpottaa ja porukat tuli kerran käymään siellä, mikä oli ihan piristävää, että näki vähän ihmisiä sieltä ulkomaailmastakin, että se oli tosi jees silloin, että mutta tosiaan meillä se vapaa-aika oli aika semmoista, että lähinnä keiteltiin kahvia siellä ja ravattiin röökillä, että meillä koostui semmonen hyvä porukka siellä, että keitten kanssa pystyy jauhaa paskaa siellä, että se oli ihan jees, että sitten joo, no sitten 2 viikon jälkeen niin sitten mäkin sain vähän vapauksia ja että mä pääsin sitten, että sain käydä siinä kanttiinissa hakemassa, jos halus röökiä tai jotain mässyä tai muuta ja sitten aloin pääsee siihen lähikauppaan, kaupassa sai käydä ja se oli aluksi tosi outoa, kun olit ollut siellä jumissa vaan 4 seinän sisällä, niin lähtee ihmisten ilmoille sinne kauppaan mut kuitenkin se oli sitten ihan jees ja uimassakin olisi saanut käydä, mut muonit ei silloin napannut se uiminen, että
mutta aika monet kävi kuitenkin ja sitten kolmannella viikolla niin mä kävin lääkärin juttusilla ja sovittiin sitten, että mulla olisi, tai hän sanoi, että mulla olisi mahdollisuus päästä niin kuin viikonloppu lomalle kotiin vähän niin kuin katsomaan, että miten se arki sujuu sitten. Ja no, kyllähän olihan se ihan jees päästä himassa käymään, mutta täytyy sanoa, että kyllä se aika ahdistavaa oli, mutta viikonloppu meni ihan jees ja sitten meni sinne väkkiin takaisin, että monet muutkin kävi sitten viikonloppu lomilla aina himassa, että joo, siellähän se niin sanottu arki siellä sitten jotenkuten rullas ja päivät kulu kohtuu jees ja sitten suunnilleen kuukauden päivät mä olin siellä ollut, kun lääkäri oli sitten sitä mieltä, että voitais alkaa kotiuttamaan vähitellen ja siinähän se ei muuta kuin alettiin sitten vähitellen kimpsuja ja kampsuja pakkailemaan ja sitten sitä pääs kokeilemaan, että miltä se himassaolo tuntuu, että siellä oli aina se mahis, että sai mennä takaisinkin, jos tuntui, että ei vielä ole valmis kotiutumaan, mutta mulla se nyt jotenkin lähti kuitenkin siinä sujumaan, että ja sain mä toki siinä tukeakin, että mulle soitettiin esimerkiksi joka päivä tiettyä kellonaikaa aina ja ne kyseli kuulumisia ja siinä sai sit kertoa, jos oli jotain ihmeempiä. Ja no sit mulla samalla sitten aloitettiin sitten kontakti paikalliseen mielenterveystoimistoon, että siellä mä sitten aloin käymään aluksen 2 kertaa viikossa ja se oli ihan jees, että sai puhua niin sanotusti suunsa puhtaaksi jollekin ammatti-ihmiselle, että se oli kyllä, siitä oli kyllä hyötyä, että sitä mä oon tossa kelannut, että jos huonoja puolia ruvetaan etsimään tosta laitoshoidosta, niin tosissaan mun mielestä siinä on se huono puoli, että mitä pidempään ihminen on tommosessa laitoksessa, niin sitä alkaa tietyllä tavalla sillä tavalla laitostumaan, että niin kuin mäkin olin alkuun ihan avuttomana, kun mä tulin himaan silloin, että piti laittaa ruuat itse, piti tehdä taas kotityöt, periaatteessa kaikki piti taas opetella uudestaan, että se laitostuminen, että vaan kuvitellaan, että jos joku joutuu olemaan useamman kuukauden tommosella osastolla, niin
se laitostuminen on vähän, se on huono homma, että mut joo, no olihan siinä tietenkin hyviä puolia, että mä pääsin noista tietyistä lääkkeistä sitten eroon ja muutenkin alkoi sitten saamaan jeesiä siihen psyykkiseen oloon ja lääkityksiä muutettiin vähäsen ja tämmöstä, että hyviä ja huonoja puolia, että näinhän se on, että mut joo, tää nyt oli vähän tämmönen tiivistetty versio tosta, että mä nyt ajattelin, että kukaan jaksa kuunnella mitään tunnin paskanjauhantaa tästä, että jos tulee jotain, haluatte kysyä jotain, niin kysykää toki kommenteissa taikka sitten Snapissa, että vastailen kyllä ihan mielelläni, että ei siinä mitään, että mut joo, kiva tosissaan, jos jaksait kattoo videon, ja jos tykkäsit, niin paina sitä tykkäysnappia, ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaa ihmeessä, jos siltä tuntuu, ja ei siinä mitään, kun nähdään taas ensi videolla. Se on moro!